Maujen teen rakentaa meidän uusille tuokkaille marsuille uutta taloa, jotta koira, joka on ollut liekassa nyt pari päivää, jotta se haluaa syödä, niin sitten koirakin voi olla ehkä irti, kunhan tämä on valmis. Tuolla näkyy yksi. Mä oon te. Jaha, ja toinen on tuolla. Joo. Siellä se näkyy. Ja mikä niiden nimet on? Muistatko? Mä nimet on Fluffy. Fluffy. Ja mikä se Mauin oma nimi oli? Squeaky? Joo, Squeaky. Squeaky ja Fluffy. Hyvä. Reppanat on aivan kauhuissaan. Että mitä täällä tapahtuu. Ihana talo. Älä pelkää, Fluffy. Mitä sinä rakennat meni? Bikini Pixels. Jaha, Marsulle kotia. Mikä noitten nimet on? Squeezy and Fluffy. Jaha. Vähän eri nimet kuin meillä. Menikö ne sinne sisälle? Maybe one Fluffy is in there. Jaha. Flappy. Minä luulen hänen nimi on nyt Flappy. Flappy? Vähän pitää hakea niille tuoretta ruokaa, eikä syyttää tuoretta. Hauppa. Hello there. Can I? Yeah. I will. Open the gift. I can see someone's big flap. But the mom don't like Fluffy. Mommy, can you grab Lucky on the... Mommy, can you hold this and have a look here? Okay. On the box. And I'm gonna grab Lucky so we can see the guinea pig. Come on. Just pretend you're seeing Mama. Sunga mala michua. I'm mainly doing the guinea pig's job because I ain't going on the camera. Well, we say something. You want to have a look at the guinea pig? Sure. Let me have a look at it. Jim. Joo, se vieläkin toimi. What? Nyt voi vähän yrittää syöttää, jos ne haluais syyttää. Okay.
careful, Mamie. Ready!